Oikein hyvää iltapäivää, päivää, miten haluatteko sanoa tämän. Pistetään musiikkia vähän tosta pienemmälle. Noin. Popit sopivalle ja menoks. Kyllä, ja näin mainostettiin taas, että olen paikalla. Tuosta nähdään vielä tää mun hieno mainos. Näin. Se kodi siellä heti miettii chatissa. Vihaan tätä ovea välillä niin paljon, että vittu. Ei oo mitään ajaa. Nonni. Thank you.
Okei, kai tän ove voisi jättää auki. Pääsee asiakkaat sisälle. Eikä jäänyt niin saatanasti viestejä puhelimeen, kun aina poistelee niitä välillä. Tonkin vois poistaa, noin, niin on tyhjä puhelin. Niin, voisinhan mä senkin tohon pihaan ajaa toki. Tuolta flatpedi. Op. Itse asiassa saa olla tuossa tollain, niin se on mainos. Toimii pahempana mainoksena, kun se näkyy joka suuntaan. Ja hei, kodi, kyllä. Tämä aina yllättäen ilmestyy Twitteriin, kun mä tuun paikalle. Hehehehe. Mainos. Taajuudelle 6, että ei unohdeta sitäkään. Mä olen tällä hetkellä siis ainut tämän pajan työntekijä, jee. Hei, sun ovea. Tätä ovea mä en kyllä halunnut avata. No? Aa, on täällä tää Tenkanen vielä. Mä en oo tätä täältä vielä poistanut. Mut se ei oo kyllä tehnyt yhtään töitä. Joten... Sanotaan näin, että se on ollut niinku vaan
listalla, mutta se ei ole tehnyt mitään sellaista, niin kuin, että se olisi ansainnut jäädä listolla. Niin, noin mä mainostan, että ollaan paikalla. Katsotaas täältä. Ja kiitti followista. Tervetuloa followeihin. Ja huutomeikki NJP pitäisi toimia. Chat is BTV. Mä ainakin olin laittovina, niin se sinne toimimaan. Tässä tosiaan odotellaan vähän niinkö meksuhakemuksiikin ja kaikkea tämmöstä pikkukivaa meksuhommia tehdään samalla ja näin poispäin. Kun se olisi tosta vaan enemmän vähän pohjukkaa tähän mekaanikkoon, niin vois jo suunnittelee oikeesti kaikkea muutakin mitä ideaa mulla oli tässä. Siis mulla oli paljon kaikkea hauskoja ideoita. Tosin mistä tulee kyllä tänne vielä juttua ja paljon, mutta no joo. Ne on sen ajan muihin, kun mä saan ne toteutettua.
mieli hetki. Tosiaan semmoinen munaus ei saa käydä, että pädistä loppuu akku kesken kaike. Koska mä tajivin mun pädiä. Pää kiinni pädi. Aha. Laitetaanpa tuolta noin. Pädi äänettömälle, niin se ei huuda tos koko ajan. Itse asiassa mä voisin tehdä näin. Mä käyn hakeen tähän yhden auton pihaa vielä. Lisää. Noniin. Hopi hopi. Ihme. Ei heittänyt autoa katolle. Tämäkin on käynyt jo meinaa. Miksi mä ajan omaa autoa pajalle, kun mä voin hinaa sen pajalle? Näitä ei vi ajaa sitä, joten mulla ei tuu kilometrejä tähän autoon, niin mä voin myydä tän vähillä kilometreillä. Aivan, kato! Hinausautolla on etunsa. Hups. Noi olisi voinut kyllä sammuttaa ehkä.
voisi laittaa noin valot päälle ihan vaan vaimuuden vuoksi, koska nyt kun mä teen näin, niin mä tiedän, että siinä saattaa käydä kaikkea hauskaa. Pyyhkästään siitä vähän noit paskoi pois tosta pinnasta. Mikä on edustusautona pihassa. Haha. Kai tätäkin piti pestä, eikö kohin, ja okei. No, ei voi mitään, nyt sitten huolletaan tää auto, että on vahimmasti ei heijä. Niin, nyt on edustavamman näköinen paja. Meillä on pajiautoa pihassa. Mä voin tohon kolmannenkin vielä taikoo. Hahaa. Kolmeen autoa tohon pihaan ja... That's it. En sitten mahu siitä välistä. Kiään tää sitten. No, tästäkin voisi sammuttaa tämän moottorin. Oliko noin, että ainakin sitä henkilövät maksaa? Tosta me siis yleensä laskutetaan satku pajukalta kilevistä.
Eipä, eipä tähänkään ollut kauheasti, en mä tähän vitti hirveesti laittaa. Jotain just keltamustan killeven ja maalit. Mä tähän yleensä vahimman pistän, koska ne on ilmasta meille. Minkäköhän vähän se helmiä esim. Mä haluan tähän tänään pistää. Okei, light gold. Okei, mä olin lukinnut sen tuolla niinku auki asentoo. Noi. Thank you.
niinpä tietty. Tää kun on tää titaani on tässä viäjäs. Okei, tässä piti ottaa vahimman vaan avaimet kyydistä. Kokeillaan se, olisiko se nyt. No. Se ei mene lukkoon, se on tommonen auto. Pitää toivoa vaan, että kukaan ei pöllistä siitä sitten ikinä. Niin, näinkin voi tehdä, että mä tein auton pihaa, mikä näyttää vähän edustavammalle. Näin. Nyt vaan odotellaan taas keikkaa. Voidaan välillä käydä hakemaan polttelee tossa pihalla tupakkaa ja näin poispäin. Meikäläisen toimistonumerokin toimii, koska se on tässä toimistossa. Niin, että sehän on auton kyljes. Mut siis joo. Tässä vähän näitä sneak peekkiä tekin streamin katsojat, että minkälaista mekaanikkoa EP täällä voi tulla hajastaan, eli... Täällä on vähän pahempi toi mekaanikkotyö nyt, kuin monessa muussa EU:ssa, eli... se on tommonen niinkö, että se on erikoistyö. Se joutuu oikeesti kattaa niitä osia, että et sä vaan laita niitä paikoille enää. Vaan se fyysisesti oikeesti otat sen osa ja laitat sen kiinni. Sit just tuokin tuo auton maalaus, että vaikka se tapahtuukin tässä niinku pienemmässä tilassa, niin mun mielestä se on ihan hieno, että se
tehdään niinku tälläin tämmöses tilas, mikä on niinku maalausta vain eteen. Ja sit just nämä valikot. Et vaikka mun pitääkin käyttää tätä silmää mekaanikkona. Ja mun pitää käyttää näitä valikoita tällä vähän ihmeellisemmin. Mutta siis mun mielestä tää on paljon hienompi. Ja paljon kivempi käyttää tätä. Okei. Pieni hetki, katsojat. Todii. Toki on tyhjä chatti. Tosiaan, jos teitä katsojia kiinnostaa hakeutua kyseiselle pelisivulle, huutomerkki IP ja sieltä vaan unlovelistiin hakemukseen. Hakemuksessa on valitettavasti tämmönen ikärajoite, eli 18 on minimi-ikä siinä hakemuksessa.
Ja tuota... Toi ja... Yli 18-vuotiaat, niin teillä on tosi suuren todennäköisyys päästä, jos hakemus on hyvä. Niin tänne mun kanssa pelailee. Näinhän sen saa pajan näyttää jotenkin aktiiviselle edes. Ja mä oon ainoa pajan työntekijä, niin mun on pakko olla vähän aktiivisempi. Kohta vois käydä heittää tuolla hinausautolla pahin mekaanikkokeikkaa. Eli noit NPC:iden autoja vähän hinaileen tuolta paikasta A paikkaan B. Ja tienaa sillä vähän enemmän firmalle kyhynyä. Se olisi hyvät kohtuulliset autot. Voisivat vetää noita katukisoja oikeesti. Se oli yksi mun idea, mitä mä tuun tekee. No nyt mä se vähän niinku paljasti, mutta se näkyy jo siinä yhdessä chatissa. Tää tulee tää paja olemaan vähän tommonen paja. Ei niinkään ehkä kunnon sellaista niinku isoa äänikollisuutta, mutta pientä. Vähän pienempää äänikollisuutta kumminkin ja jotain sellaista niinku pikkusen, mikä ei ehkä ihan noudata lainkin jäi, niin sit saadaan vähän jotain jännitystäkin elämää.
Tähän voisi ajaa kovempaakin, jos mä haluan, mutta en mä jaksa. Musta tuntuu, että tossa lähti äsken maali toisaalta pihalle. Niin kyllä lähtikin ja meni ihan viutiloon tää auto. Tää auto on ihan tämmönen, että tää menee helposti viutiloon. Moi moi! Sellaisella se ei voi olla kuin A-Life AEP. Eiku A-Life si... Niin, A-Life AEP... Eiku mikä tää oli? Apua, nyt mun pitää ihan lunttaa pahoittelut. A-Life Simulation, sohi. On tää Seivun nimi. Ei muuta kuule kuin anonyymi hakua vaan sisään ja... Welcome. Täällä on aika vähän vielä. Koska täällä on ikäjä ja hyvin konjekee. Et sanotaan, että täällä ei ole alle 18-vuotiaita paljon. Tai no yhtään tällä hetkellä taida olla. Et se tekee, kun täällä on tuo ikäjä ja K18 tällä hevulla. Suomi on se pääsääntöne, mitä täällä käytetään, mutta englantikin kelpaapi. Mutta jos sä osaat englantia, niin ei se ole haitakskaan täällä, että sitäkin voi käyttää. Et se tuo vaan... No, mutta ei oo pakko osaa. Kun en mäkään oo kauhean hyvä englannis. Mäkin oon aika suhinkeen englannin puhuja. Mä en itse asiassa tiedä, onko se EH:ssa tällä hetkellä ketään. Mä en oo itse tutustunut EH:n puoleen nytte. Kun mähän en ole siis ensihoitaja tälläkään, että...
Että tällä kertaa mä tulin suojaan tänne mekaanikohommiin. Ja tää on siis tosiaan tämmönen slow FPS. Eli täällä ollaan hyvin niinku slowsti. Vedetään nää hommat. No niin. Paitsi että hei, mun kohdalla toi ei päteny. Mulla on se niin paljon EH, että mä en halunnut EH enää. Poliisi mua ei tänään taas enää kiinnostanut. Niin. Aha, siinä mua odottaa seuraava auto. Eikö huomaa, että mä aiheutan aika vaaja tilanteita nytten, kun pahikkää jää auton keskelle tietä, niin on vaan sillä, että jee jee, pakko vähän aiheutaa tämmösiä. Huutomeikki IP, niin muuten löydät sen DC tuolta chatista. Oho! Entö nässy sitä autoa? Mitään ei tapahtunut äsken. Niin ja hei, kannattaa kokeilla. Älä nyt, mä teen sitä jo täällä. Hei, mä hajotan jo kaiken. Ihan siis kehiäimellisesti. Mä onnistuin saamaan kehitalleen tää hinaushomma ihan helvetin junttujaa. Ai emme, ettei mulla sitä yhtä klippiä, ku... mitä mulle kävi tää hinuenkaa. Mennään, mä oikeesti hajotin tää hinueen. Se on kato mun alaa nykyään täällä. Hups. Siinä oli punaiset. Ei sanota kellekään, että mä jopein punaisiin.
Hyvä, ettei ollut kyttiikään missään, niin ei tuu sakkoo. Vähin punaisia ajamisesta. Et hei, mä oon kans mestainen siinä touhus. Nykyään. No niin. Toi on muuten fun facto kattoo, kun tota... Mullahan on siis... Noi... Moderaattoneet kaikki täällä mun... kanavalla, niin nehän on tyylin... mun DC:n ademineita... suuren osa. Ja modeille semmonen pikku vinkki vitonen, että mä oon siellä S44 Media DC:ssä Mikkimutella Modevoice kanavalla. Te pääsette sinne liittyyn kaikki modet. Ja tota... Toi, joo. Eipä siinä kummempaa. Pystytä tulee mun kanssa höpötteleen tähän streamiin. Toki jos uskallatte tulla. Ei se oo paha. Joo, pieni. Äkkiä pois paikalta, en ollut minä. Hehehe.
Sinmenin liikennesääntöjen mukaan punaiset. Eli ne on vaan stoppimeikki täällä. Hyvin kaistavaihe taas toimi tollakin. Tällästä vaan näin, kun tuossa sompaillaan pitkin liikennettä. En mä usko. Sen mä voin sanoa, että... Mä käyn tunnen sut. Ja mä tiedän kyllä, että sulla on ihan ok. OK IEP:tä, että se on hyvää. Että se on sellaista niinku jäijien mukaista toimintaa. Niin mä en ainakaan itse henkilökohtaisesti näe mitään estettä sun pääsemiselle. Mut se ei nippu ihan nyt enää muista. Mä voin tietysti suositella päille muullekin ihmiselle, että laittaa sulla yläpeuku. Koittaa puhua sulle pahin yläpeukkua, mutta se on sitä aika työn takana. Kato hei, tää on tätä. Kavereet suositaan. Ainoa vaan, että jos sä pääset haastikseen, niin valitettavasti mä en itse henkilökohtaisesti voi olla haastiksessa, koska mä joudun olemaan siinä kohtaa puolueeto.
se en mä vielä halua laittaa noin, koska ne vaan sotkee tän liikenteen täällä. Joskus on, joskus ei. Riippuu vähän hakemuksesta. Jos se päätetään, että se viedään haastikseen, niin silloin. Mä tiedän, muutamat on joutunut piinapenkkiin. Joo, välillä noi NPC-autot on tommosia, ne ei halua tulla tähän hinueen kyytiin. Sitten vaan jätetään tonne. Vähän kaiken näköisiä modiautoja löytyy. Aha. Mihinköhän mä oon taas ottanut auton kolohassu? Ei tiiä. Onko tuonne kuljetuspuolelle tehty semmoista? Oho. Okei. Jäädään tähän hetkeksi taas paikoille. Joo, mekaanikolle ei ole tullut viestejä, joten mä voin vaan olla täällä jossain. Ei pysty. Se on hyvä. Eli kaikki menee pelien ahoilla, mitä sulla on pelissä. Täällä ei se ole mitään iänjällä jahalla, mitään etuja. Se on tämmönen homma täällä. Okay.
Niinpä tietty. No nyt tästä tuli sitä keikkaa. Noni. Mä katson kohta sen viesti. Okei, mä en tiedä miksi tässä autossa on noin. No tässä on vähän semmoinen hauska homma, että tässähän ei saisi olla noit sinioja. Pekele. Tota joo, siis tää on semmonen, että tavallaan niinkö mä käytän vaan noit vilkkuja. Ja mä painotankin mekaanikos sitä, että niitä ei saa käyttää. Se oli siis ihan misklikki, että ne meni päälle. Tähän on siis jenkkiteemainen senjavu täysi, eli täällä ollaan niinkö jenkeissä. Subu. Siinä meni muuten kyttä. En mä viiti. Pahimmillaan joutuu vielä linnaan ja menettää duuni. Täällä on se vaan ajan kato.
En mä tiedä mitä se kattoo, mulla on 107 mittainsa. Se on sillä, että ai vittu kun kiusaan tota vähän. Tää ei sit semmonen kun penakkoihin pelan sen hievut, eli ihan paskaa, vaan täällä on päinvastoin NJP ihan vitu hyvää. Onneks. Ajoinko? Oh hell no. No mä heitän tos uukkaan, niin eipä se pahaa. Hyvä että sanoit. Poliisi ei ole näkemässä, kun mä vedän vähän laittomat tosta. Ei se on tuo edempänä vie. Kummalla puolelle. Toisella puolella näyttää oleva. Päivä. Lamput hajosi oikeastaan. Nonni. Varsinkka yöllä. Joo, yöaika on vähän paha. Joo. No mulla ei nyt kyllä niitä on mukana, mutta jos mä hinaan tän tosta tonne meille taas, niin... Katohan nyt toi yksi juttu. Kato tuohon sivulla siitä, että kolmannella silmällä. Joo. Mä tiiän tuon. Näkyy vähän liimaista. Juu. Sille ei oikein voi mitään. Joo, eipä se mitään. Ja siitä pääset mitään tekemään. Jos ei oo itemiä. Ai niin, pitiköhän mennä eteenpäin. Kippaa katolle. Ei tällä kertaa. Voin mä tämän kyllä ajaa sinne varjolle. Oota. Okei, nyt se ei taas toimi. Pieni hetki. Niin pitää käydä flatbedin kuskin paikalla. Okei, nyt mä heitin kautta Tovn, niin toi ei oikein Tovnista kiinni. Sait se sinne. Tällä kertaa se meni fiksummin. Hyppää kuule tohon kyytiin. Katoit sä sitä listaa, tunneks sä ne pari siltä? Juu, viime. Tai yhden ainakin. Joo. Lähinnä kiinnostaa se Poko, kun sille ei näy mitään missään. Niin. Vaan mikä se olisi. Kuitenkin joutuu haastattelemaan. Kattelin tossa muuten, että tota... Toi.
Mulla on muuten sitä Cobra Joe päällä, by the way. Ai, se on... No, ei se mitään. Niin toi... Niin toi lista tossa. Niin, niin tota... Toi... Pitää olla kyllä tämän vahinomainen, täällä on Powboard liikentees. Joo. Niin mä arvelin kanssa, että en uskaltanut ajella tossa. Ilman valoja tulee. Jep. Sitten kun se sai vähän narmuja kylkeenkin. No, ilmeisesti ei mitenkään isoja onneksi. Okei, siinä oli auto mielenkiintoisessa paikkaa. Joo. Sit se on kumminkin tässä suojella jossa ihan tahalteen tullut mua kytikselle. Näin se on. Ja sit se on mennyt läntiselle kun nähnyt että niin. Mä olin varikolla äsken, jos se huomas. Okei, kieltä, mutta saatan vähän ajella ylkkyy tästä nyt. Nää uudet autot on niin hyviä ajella, ettei huomaa oikein. Äläpä. Joo, no niin, nyt ei ole rajoituksia enää. Niin. Nyt on poistettu se geniajatus, ei ku... Mikäs toi titan? Me ei hankata kaks meidän teillä, näyttelyautoa. Joo, tommoista... ...ryhmä ajoneuvo. No, toinen on mun oma ja toinen on Venema. Nissan ja Chevrolet. Kyllä. Todennäköisesti sitä vielä vähän käsitellään. Nyt se kyllä kulkee niin pirusti, mutta pitkät on välitykset kyllä. No joo. Hämmätti video. Kyllä se kulkee kun vauhtiinsa, niin on se kova. Ois tietenkin se konepellinkin voinu avata samalla. Joo. Helpottaa kato lamppujen vaihtoa paljon. Joo. Mitä se turpa oli muuten? Se oli toi, ootas nyt. Olisiko ollut 2,5 meille, niin olisiko ollut 300 kun teikäläiselle. Joo. Näin mä muistelisin. En ihan vahimmaks mennyt sanoo sitä hintaa. Thank you.
tämmöstä on, kato kun ei aina muista kaikkia osien hintoja enää ulkoa. En minäkään muista mitään. Pakko kattoo listasta aina. Niin, oliks sä tossa, mikä tää tää logistikilla töis? Logistikilla mä oon pomona siellä. Joo, hei, totta, me voitais sitten tehdä diili. Mitä tarvitse orjassarja jotain? Joo, niitä. Ja pallo jo. Okei. Mikä olisi semmonen niinku tukkuhinta meille hyvä? Tukkuhinta teille ja etkä sitten myy niitä ulos. Halvemmalla kuin kaupasta. No niin. Tai millä hinnalla se myy. Se olisi oikeastaan se ehto. Tai korkeintaan vähän halvemmalla, mutta ei paljon halvemmalla. Joo, siis mitä mä oon miettinyt. Ne. Niin No, mulla on ollut vähän vielä mietinnässä hinta, että mikä se olisi meiltä. Kyllä se olisi niinku kalliimpi hinta siis sillä, että niinku halvemmaksi tulee meillä kohin ja ottaa auto. Joo, totta kai. Kun eikö se ollut hetkinen? Oliko se 500 kaupassa vai mitä niin. Se on? Ajatus mä näen sen kyllä tuosta listasta, kun katsoo. Mitäkö se tuosta niin? Ei se muuten se autokaan. Joo, niin mä ajattelin, että mä vähän pyyhkäsen sitä tosta. Joo. Mä vilkasin, tää kestää hetken. No mikä se on? Tässä on huono yhteys tässä sisällä. Semmosta se on. Mitä? Tosta ja... Joo, kaupan hinta on 500 sille näköjään. Niin, mä menisin puolet vahimaa siitä, ois meijä. Vai mikä se on se, et pystyyks niin halvalla? En mä tiedä, siis 300 ehkä pehin kappale. 300-400 kappale vahimaa sit meiltä. Joo, mä ajattelin kans, että joku oikeastaan 400 vois olla. Silloin ne korjattais mielellään niin. Enemmän. Ja sitten se olisi halvempi kuitenkin vähän mitä kaupan hintoja. No jep. Ja. Teille se olisi niinku puolet siitä se ostohinta. Kuulostaa kaksi, hyvälle. 200 kappale. Joo. No, paljon te pystyisitte toimittamaan tässä? Ihan siis seuraavan puolen tunnin sisään vaikka. Tiedätkö? Puolen tunnin sisään, niin... mä tajan olla yksin tänään vuorossa, niin Kyllähän mä voin toimittaa niitä niin paljon kuin pakuun mahtuu. Mä en oo kokeillut, että miten paljon sinne mahtuu. Niin... Joo. Paljon sä tarvitset? Mä mietin, että hetkinen, meillä on nyt joku tunne. Katoin just tästä kännykältä, katsotaan meidän vähinkkopankkiin, niin näin vähän, mitä siellä on meidän yrityksen tilillä. Oisko joku 3 000 000? No joo, eiköhän se onnistu ihan. Vähän tästä paattamaan. Jees. Säätän Laitan lasku mulle, niin mä maksan tästä pois. Siis nythän tää menee niin päin, että te laskutatte meitä. Eikö ID no ole? Niin, ID ei, mutta... Kyllä mä voin laskuttaa, vaan me laitetaan tuon auton korjaus ensin pois alta. Niin joo. Se oli niinku paikympi. Ja sit
maksettu yli 100 sen muistaakseni, vai onko se 150 viikossa oli meillä? 150. Joo, 150 se oli 170 olis tää sitten joo. Tollain lyhyellä matikalla. Piti vähän aikaa oikein miettiä. Joo. Oikein vaikutti olevan. Kiitoksia. Joo, on lähden, eli siis 15 kappaletta niitä. Joo, nyt ainakin alkuu. Joo, selvä, eiköhän ne sovi yhteen pakettia, tuon mä luulin. Okei, moro. Yes. Nähdään kohta. Jup. Noni, moi. Yes, moi. Voice-chattina kusahti. Mä pidän ihan pika BNP:n tässä. Tuota... Pakko käydä toaletin. Sa... Niin... Saatte kun on musaa sen aikaa.
To clean up and tame, oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain, oh, some things never change. Noi. Stopped asking for forgiveness, cause you should know only fools tread with the angels. Fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone. So save it just because you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways. Some things never change, never change. You're
ihan pieni hetki. Olin kuulevina vain jotain sellaista, mitä mä en halua saada tietää, eli eipä siis sen kummempaa. Captivating me, but
mies. Hei! Piti kysymäni, kun tota, sähän olit se tukkuen, eiks ollu? Haaloja? Haaloja, kuuletko? Ei nyt mitenkään mahdottomasti. Haaloja, haloja. Kokeillaan, toimisiko tää puhelin nyte. Joo, kuuletko nyt? Haloo, kuuluuko sulle? Nyt kuuluu sinne, hyvä. Hei, tuota... Safkaa voisin tilaa vielä, jos teiltä saa. Voi ehikö lähteä korjaa mulle, ei tota... saada tuoda safkaa. Ai jaa. Että se on semmonen. Okei, no sitten mä voisin... Käy mitään. Sitä vastapäin kaupasta, niin minäkin joudun kaupasta ostamaan. Okei. Okay. Jees, ei kun mä menisin vaan, että ois ollut vähän niinkö... Sillä lailla, että ois ollut enemmän tota meillä tossa vaiheessa tossa. Teidän ei koko ajan kaupasta käydä juokseen. Mut joo, pitää näköjään sitten se kaupasta vaan juosta. Näin se on, näin se on. Laki tai pykälät on semmosia, että ei saa myydä. No, se on valitettavaa. Kun elintarvike... Pirvolle, mitkä on terveystarkastajan hyväksymiä. Niin, no ne olisikin tullut tähän vaan meidän työntekijöiden käyttöön. Näinhän se olisi, mutta minäkään ei saa ottaa sieltä. Aivan, no. No, niin. Mutta sille ei voi mitään. No niin, okei. Okay. Yes, moro. Juu, moi. Moro. Se oli vähän tommonen... Mä nyt vahimistin vielä tuonne. Jos sä nyt ihan väkisin haluat tietää 4 pelaajaa tällä hetkellä. Mut yleensä pikkuhiljaa tähän aikaan ne jopet valuu ne, jotka haluaa, niin tänne. Tästä vähän kaa bobeen töitä.
ja täällä me olemme toomitus. Joo, päiviä. Joo, ei niitä tosiaan. Niin on, sillä ei oikein voi mitään. Pidetään nää liukuovat yleiset kiinni ja lukittuina, ettei kukaan me suotta tonne sisälle. Joo. Penkoon paikkoja. Joo. Eihän se oo kivaa. Laitaan mulle tulemaan tuossa Joo. Sivuovoista. Tässä voit oikeastaan itse ottaa tästä. Otahan tästä kohti. Siitä kohti. Tässä sivuovoista. Juu, kiitoksia kuule. Laittaisi. Juu. Hyvä. Onko kiva tehdä teikäläisen kanssa kauppaa näistäkin? Joo. Tää oli semmonen nopea kauppa. No tosiaan me tilataan heti lisää, kun on vaan mahdollista. Jep. Mä veikkaan, että enää nyt paljon meikkä. Joo. Täytyy päästä lähteä käymään tulla ravintolalla sinne. Nonni. Jostain sinne pukeutua vähän asiallisesti. Näyttäis kai välittää, patkas kelikin. Niin. Joo niin. Mitähän se ymmärtää, kato. Mitään, jep. Hei, kiitoksii. No. Joo. Yes. Oletpa hyvä. Hei, äiti unohtu sen turpa muuten laittaa siihen auton. Ai niin, unohtukin. No, mutta hei, ei se haittaa. Mä käyn tossa joskus. Juu. Yes. Voi nyt. Nyt sen sai lukkoon fiksusti.
2,5 tonnia tosta, toi on kyllä ollut 20 tonnia. Käydään muuta hakee se. Kiitti hostista. Ja teihin tulee kuulkaa hostin katsojat tänne. Meikäläisestä ei mii. Voitin sitten uuden jahmutusa hieman. Tää on tää mun logiikka. Mä kun näet... Aa niin on 3 sekuntia pitää odottaa. Pehjus. Katotaan tota... Toi... Mähän ostin jonkun 10, kun mä näitä ostin. Mä oon ottanut yhden uuden jaaputusaiheen vaan. Eli aika vähäisellä voitolla mennään ite. Tää on muuten aika vahinko, jos on sama biisi. Ja samoja biisejä. Mä oon vaan siis ihan oikeesti heittänyt randomilla netistä näet soit kappaleet. Jee! Hei, tämä logiikka. Yksi uusi jaaputusaiheepa. Miks mä saan aina tuon? Mä saan aina uusi jaaputusaiheepoi. Sit se on vaan yleensä aina häviä. Mä vain mä jaaputtelen näitä aiheepoja tässä taas koko loppuillan, ku... Okei, millä munkilla toi kävi? Vai mä oon sillä oikein vitun possumunkilla?
joku pelaaja oli vähän kiinnostunut tästä, kun mä totesin, että joo, tämmönen löytyy pihasta. Sehän ei siis tiiä, että tähänhän on laitettu osia ja tätä vähän laitettu. Come on! Nyt siitä jopa tulee näitä, niin että joka toinen on voittava. Siis niin, no joo, nyt mä oon hiljaa ja näistä jaamutusajavoista. Hyvi. Ja äkkiä pankkiin. Nyt oli ihan liikaa käteistä. Aha, okei. Tonnin mä voin siis deposittaa. Kyllä mä voin ton titaanin tosta myydä pihasta, jos joku haluaa ostaa sen. Mut kyllä mä sit melkein sen 20 kiloa myydän, koska... Haha. Edes tää ovi auki. Päivää. Mitäs tänne? Ei kummempaa. No joo. Työntekijöitä odotellaan, että joku hakisi. Aijaa. No otatko suullisesti töihin? No Tuota... En kyllä kauhean mielelläni, mutta... Toi enpä tiiä, onko se nyt, että jos se nyt nopee laitettu hakemuksen tulee, niin mä voisin vaikka tosta saman tien lukasta. No hetki, mä yritän tuosta puhelimen kautta. Mä en tiedä, osaako mä tän käyttää tällaisia teknisiä laitteita, mutta katsotaan. Haha.
Ehkä eka meksu, jonka saan töihin. Mä en ehkä halua tietää tuon aihepeen, mutta no, mä saan sen kohti jätää. Aika hyvä sitten. Tulee sulle just sellaiseen vittumaiseen paikkaan se katkosti. Mä nauajan ihan jo sulle siitä, kun se on aika osuva. Se on kato hyvä kodi, kun sä oot tommonen modi, jolle voi vähän vinoillakin siellä chatissa. Niin tota... Se oli ihan niinku sulle, sua vaite ajateltu se mainoskatko. Kato mä ihan tällä niinku... meditaatiolla ajattelin sen mainoskatko just siihen sua vaihinta. Ja vain sulle. I like it that. Pitäähän se vähän kun on päästy pinoille. Kiitti followista. Tervetuloa followeihin. Sanon, että se chatti oli vielä niin, että sinne ei pääse, ellei et saa followa. Tai se ei ottaa, että saa followa. No joo, mikäs siinä? Se on kato hienoa, että joku jaksaa hostaakin. Feels right.
Mitä helvettiä? This is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. Ei, nyt on vain follow vai mode on, eli mä laitoin semmosen. Nohdi. Niin, että nyt kun olisi hakemus siellä vai? Joo. Se olisi kyllä pitänyt siihen linkkiin laittaa, mutta tuota eipä se. Meneepä tuo nyt eka hakemus näinkin. Jos joku pystyy, vähimmän kodissa pystyt laittamaan ton mekaanikon hakemuskanavan niin, että sinne ei voi kehittää enää, koska ja tuolta pitäisi poistaa ohjeista se pohja mekaanikosta, koska se ei ole enää se venäläinen. Jees, hei, mennään tuonne sisälle. Joo. Mä oon koittanut muuttaa se hakemuspohja. Mä katson teen näin, niin kukaan muu ei voi tulla kuuntelemaan, mitä me keskustellaan. Kyllä. Jees, eli sun löytyy aikaisempaakin kokemusta. Tuolta. Show up in the party, fired and everybody. We show up in the party. Tuolla vastaan eku. Joo, tuolta oli tämmönen niinkö, kun ei mennyt löytää enää noita hakemusta. Joo. Ja syyläri on aina takakontissa. No, se kuulostaa ihan hyvälle. Ei, en mä tässä oikeastaan. Mä tässä vähän kattelin tätä hakemusta sillain niin, että tota... No kysytään tämmöpä ihan kysymys, kuinka aktiivinen sä olisit, jos tota... Mä nyt palkkaisin sut tähän meikäläisen alaisuuteen. Sanotaan, että yleensä jos töihin tuu, niin vähintään on yrittää sen tunnin ennen kahvitaukoa. Tai sit saattaa tosiaan olla, et vierähtää se vähän pitempi tovi. Niin, että saattaa et en olla, että menee siis tosikin pitkiäkin aikoja. Kyllä, sitä saattaa olla. Joo, no meillä ei oikein sellaista niin, niin sanottua työaikaseuhentaa tuolla, eh? Niin se on vähän sen mukaan, et miten mä kuulen, et pahinkaan ollut paikalla ja näin. Joo. Se on, kato, kun välillä joudut tekemään sellaisia vähän maataloushommia ja kaikkea, no joo, kivaa, niin se, on, tota, se vie sitten niin kuin vähän tota... Niin ne lehmät, kato, ei hirveästi oottele, että tuota... Ei oikein, mutta tuota... Kolme hyvää ja kolme huonoa puolta voisi vielä niin toimia tässä. Ihan tällä spontaanisti kysyn tommosta. Kolmea hyvää ja kolmea huonoa puolta. Niin anteeksi, mitä sanoit? Niin, että kolmea hyvää ja kolmea huonoa puolta teikäläisestä. No, hyvä kysymys. Nyt ei osaa kyllä sanoa juuri, ei lainkaan mitään. Se olikin se kysymyksen vähän niinkö idea, että se pitää tulla haastavana.
En mä osaa sanoa. Joo, no mutta ei se ollut niin tämän jälkeen kysymys. Sitten tää tämmönen aika iäikuisen kysymys, että kumpi tulee ensin, juusto vai leikkele? Täytyy sanoa, että nyt on kyllä kysymykset kyllä keksitty aika hyvin, että tuota valitaan vaikka leikkele. No, päinjättäisi joo, koska silloin se pysyy juustoalla pahemmin. Että tää on ihan totta. Sitten tää, että kuuluuko ananaspizzaa? Nää on näitä pehjuskysymyksiä, kato. Kuules, ananas voi juosta sinne, minne kukkula ei paista, ei kun siis aurinko. Joo. Ananas ei kuulu pizza. Vähän samaa mieltä itekin, että kylmä sun palkkaa. Vaikutat sen vähän hyvälle tyypille. Mennään tänne vähän pehjemmälle, kun mulla on täällä ne kaikki hommelit. Pomo-toiminnot, työntekijöiden hallinta, ja tuolta tuommonen. Sieltä pitäisi tulla työ. Meikäläinen laittaa vielä noin sun, tai katsoo noin sun poemia oikeuden kuntoon, niin pääset tonne meidän kanaville. Meganikko. Dohdi. Joo, eli tästä sä löydät työvaatteet. Se on vähän tommonen. Siihen jos tulee liian lujaa, niin juoksee liian lujaa tänne kaappia kohti, niin se ei anna työvaatteita ottaa. Se on vähän tämmönen kummallinen kaappi meillä. Joo, se on kato tuota nuo tavarat meinaa lähteä käsiin tuosta kuirittaa aukasta tuonne. Jep, semmonen se on vähän. Kato, kun liian lähellä tuota kaapi on poini. Joo. Noniin. Ja tosiaan siitä samasta paikkaa löytyy meidän vajasto. Siellä on vähän kaiken näköistä. Mä oon vähän tyhjennellyt mun taskuja sinne. Älä välitä niistä. Joo, ainakin jano on ollut kovaa. Joo, ja se on hyvä muistaa aina juoda meinaa ja syödä välillä, koska mä ite huomaan, että mä meinaan pökkänä tähän vähän väliin. Ja. Sitten tosiaan mä oon aina pitänyt näitä liukuovia niin kuin lukossa. Ihan vaan siitä syystä, että kukaan ei tuu tänne pajan puolelle juoksentelee ilman, että me ollaan paikalla. Okei. Okay. Ja unohdin muuten taas sulle ihan avaimet. No mä käyn hakemaan toimistosta kohta. Niin voidaan mennä sinne päin itse asiassa. Tosiaan, jos sä haluat joskus tehdä niitä kohenjaustyökaluja tai niitä, niin mä oon niitä yleensä tässä pöydää ensin vähinkään hiukkasen. Mut eipä mä niitä, mä ostan aika usein tullista. Tai tukusta siis. Nyt puhun taas omiani. Tuolta, noin. Joo, tuosta noin tosiaan pajan avaimet. Et saat kaikki ovet auki. Ja jos joskus tää puhelin soi, niin siihen voi vastaa, jos haluaa. Se ei oo pakollista. Se on tämmönen vähän niinku mun toimistolankaliittymä. Et sit kun mä oon täällä toimistolla pyöin ja teen papereen töitä, niin mulla voi siihen soitella. Tavoittaa siittekin. Mä haikku kans soita sitten, kun mä nukuun tossa sohvalla. Niin. Sit lentää kyllä seinälle se puhelin. Joo, mä oon silloin aina yleensä ottaa johdon pois seinästä. Joo. Et se ei oo mitenkään uutta. Ja sit tosiaan, niin sieltä samasta paikkaa muuten löytyy meidän työautot. Joo, niin mä katsoin. Unohdin mainita ja... se... No, mä voisin näyttää, että on meidän flatbedi. Se on vähän tämmönen mielenkiintoinen kaveri.
Mä oon niin iso, niin mä en mahu tästä ovesta. Nonni. Joo, eli tota... Meillä on tähän kaksi tapaa, miten tätä käyttää. Toinen on semmonen ajattelutapa. Ja toinen on semmonen, että niinkö se vaan otetaan tuohon auton kyytiin. Ja mä oon vähän käyttänyt sitä sillä lailla, että mikäli auto ei suostu tuleen kyytiin niin sillä ajattelun kautta, niin sit mä oon ottanut sillä toisella konstilla, eli vaan nostanut sen tohon kyytiin. Joo. Mut siis pääsääntöisesti käyttänyt sellaista niin ajattelun hommaa, ajatellun niinkö... tommosta ja... Sit kun siinä näkyy sellaisia keltaisia mehinkejä, niin kattonut, että mä katon sitä keltaista mehinkkiä kohti ja sitten tuolta painannut sellaista home-nimistä näppäintä. Eikä kattonut tohon hinausautoon päin, että vie siihen niinkö hinattavaa ja ajatellut uudestaan tommosta hauskaa juttua, että saa niinku se auto tohon kyytiin. Joo. Jaha. Jaha, poliisikin näköjään ilmaantui. Mitäsköhän sillä? Hyvää päivää. Hyvää päivää. No niin. Montas miljoonaa on poliisit on kahdessa päivä kerännyt tuomaan lasku? Ehkä jonkun pahin sattaa. Mä en nyt kattonut sitä laskua vielä. Mun pitää katsoa se tuolta toimistosta. Tässä oli kato, just palkkasin uuden työntekijän meikäläiselle, niin... Ai, säkin oot saanut semmosia. Joo. Joo, pitää kohta lähteä nukkua, kun pääs töihin, niin... No joo, mut kato, hei, hyvähän se on näin saada työntekijöitä tännekin. Ja mä en tiedä muuten, oliko sulla hei toi jädi jo ollenkaan. Unohdin muuten ihan tällä niinkö kysyä, by the way. Oo, mulla on radio. Joo, meillä ollaan saattanut olla kanavalla kuin 6. Se on kans vähän semmoinen monimutkainen laitos, se radio nykyään. Joo, no toimisikin puolet ajasta. Älä! Katsotaan, olisiko mä sattumalta kenjännyt nyt tähän mun puhelimeen. Joskus mä niin tännekin näpyttele. On siellä hei pai... keikkaa meiltä näköjään tullut. Mä löysin tästä puhelimesta ne kaikki. Joo. Semmonen joku 250 siellä oli vastalaskua. Mä ajattelin, että 250 000. Mennä sen näin tässä. Joo, katsoin tota radiopuhelinta, niin saa pysyäkin taskussa, minä en sitä käytä. Joo, se on vähän tommonen. Ja vesilintua saa heittää. Joo, ja tosiaan tää ohjaussiauto tässä, niin tämähän on siis tuolta pajalta otettu. Jaa. Meidän tallista, että mä oon vaan maalannut sen tämmöiseksi ohjaussiksi ja tuonut tähän pihaan niin kuin näytille. Tavallaan just sitä vahinta, että se olisi vähän niinku autoja, että hei, me ollaan täällä paikalla. Ja jos on omia autoja, niin niitäkin voi tuoda tähän ja laitatuttaa mun puolesta. No, kunhan rikastuisi ensiksi, että saisi sen persu ostettua.
No niin. Kävin mä kattoo, että oli siellä joku 2,5 tonnin mersu, mut kun ei kauppiasta näkyy missään. Katohan. Päivää. Vietäänkö ton kaksin kaunihimpi? No niin jo. Siitä kilpaa, tuolla seisoo mun auto. Tuolla. Toi musta kaunotori. Kumpi kerkii laittaa turposi? Niin. Missä? Tuolla. Tuolla aidan vieressä tulee. Mikä siihen pitää laittaa? Turpo. Aa, tuohon joo. Oli meillä puhetta jo. Juu, tota... Toi. No, aja se vaikka sisään, niin... Meillä kyllä vaihtuu toi tuhimpo hommeli tossa. Seuraavaan lumimyhenskyyn, mutta näet nyt tän meidän nykyisen. Joo. Mä käyn tämän tallissa tämän kanssa, kun mä Joo. Sitten pitää tällekin jotain tehdä. Niin onko se niinkö tuo tien toisella puolella? On. Se on siellä autokaupan pihassa. Juu. Mitä, onks tossa autokauppa tossa? Oo. Onks se minkälä, siis itsepalvelutiski vai? Juu. No kun mä tuolla kaupungilla, niin siellä ei näkynyt myyjä. Sekin on muistakseni itsepalvelutiski. Ai jää, mutta ei siellä mitään aineskaan ollut että ois voinut ite ostaa. Se voi olla vähän semmonen kummallinen paikka. No. Hei! Mä hain ton auton tuolta tähän, niin näet vähän meidänkin toi auton laittohommaa. Ne ihan pikku hetki. En tykkää juosta tien yli. Siis tämähän on nyt tämmönen hauska, kun sulla on se semmonen niin sanottu kolmas silmä, niin kun sä katot tohon vaikka kaasupulloa kohti sille, niin sä näet, että siitä saa kaiken näköisiä osia. Täytyy kyllä sanoa, että ei mulla mitään silmiä näy kuin päässä. Aa. Lasit. Joo, mut siis pitää käyttää sellaista kuin altalihas. Että sä saat sen kolmannen silmä esiin. Jaa. Joo, niin siinä on yksi paikka. Ja sit tuolla kun on toi muotto, niin siinä on toinen kohta. Mistä löytyy kaiken näköisiä osia. Sieltä voidaan vaikka nyt ottaa hähän hallus tähän tuhjebon. Niin se tuhjebo. Ja sit tullaan vaan katsotaan tähän auto eteen ja katsotaan taas sillä ihme silmällä tähän autoon. Niin otit sä sen nyt vai? Joo, mutta siis sä voit ottaa kyllä kans. Tuhjebot löytyy täältä. Tän moottorin luota. Niin katsotaan vaan tähän autoon ja sit sieltä se laitetaan tuhjebo ja valitaan se, sitten katsotaan mikä hinta siihen tulee ja asennetaan se. Mä en nyt sitä asentanut, niin sä saat se asentaa. Tää on vähän tämmönen mutkikas systeemi. Hirveesti. Tohon tulee sitten vähän toisenlaisempi hommeli.
tosiaan seuraavassa lumimyrskyssä. Sitten siellä kun näkyy se hinta, niin me ollaan aina pistetty siihen... Odotas mä katon... Sehän oli, eikö ollut 250, eikö se ollut? 260. Joo. Eli silloin se on 300 se hinta asiakkaalle. No kunhan tulis nytten, niin vois sinne tuota... Katotaanpas, että lähteekö se nyt toimimaan. Kyllä siellä näytti jonkin näköinen vinkuminen käymään. Se on hyvä. Siitä tietenkin jos halutaan, niin voidaan pestä tää auto tässä samaa hintaa ja huoltaan, niin asiakas on ainakin tyytyväinen. Ja mä siirrän tän tuonne pihalle, niin ei se muuta vissiin tähän tarvinnut. Ei. Aha. Sitten. Jaha, ovet meni lukkoon. Joo. No hei, siinähän asiakas onkin. Kyllä. Tässähän mit. Noni. Eli minäpä laitan sulle laskun. Mä laitan mulle laskun. Mä sen tuosta sitten maksan. Se oli 3 0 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
En näe tuo nätti limsahtava. Joo. En tiedä, tuo rumpo kyllä niin hyvä, että tuohon ei kyllä oikeastaan muuta kuin maalinkorkeinta jostain. Niin. Se menee nimittäin maastossa ja pysähtyy ja tekee sen mikä tarvitsee. Metsästäessä on hyvä ja sitten voi tavaraakin kuljettaa. Nonni. Ootko minkä väistä aatellut autosta? Pystyisiköhän siihen maastovärin vetämään siihen? Niin, et siinä olisi semmoinen niinkuin maastokuviointi. Niin. Mä en ihan takuuseen mene tommosesta, mutta tota... Joku maaston vihreä siihen voisi löytyä kyllä. No siinähän tuo vihreä hyvä väri muuten. Jep. Tota, no, katota. No, sää vai? No, mä voin olla siinä vain apuna, niin saat se kattoo se. Se on tässä niinkö... Se on sitten taas tässä niinkö seuraavassa huoneessa. Niin se tänne on. Niin, täällä on se no. Maalaus. Paitsi, et se teidän mahtua sinne. No ei mahu, mut kyllä sen tästä sitten saan. Nonni. Aa, kyllä sen tässä voi. Se ei mee tuo kuitenkin tänne. Oliks tähän mitään kikkakolmosia? Tähän olis...
yhtäkkiä tää paja aktivoitu, siis tää on ihan hullua. Näin paljon väkeä yhtäkkiä eksy. Toi. Poliisi on tossa tuli ku uusi. Paljas metsästysluvat maksaa? Se on 500. Sä et varmaan tästä pysty heittämään. Ei, mä tästä pysty heittämään. Tällä asiakasta tuotekin. Okay. Onko kaupunki vai pitääkö tässä puolimatkassa käydä? Se on tuolla losissa. Sitten vai ima teikäläisen nimellä tonne meidän losuun? Joo, meikäläisen nimellä. Eikö se ollut se kiistat hämi? Joo, juurikin se. Joo. Joo, tuot tänne niinku... tuonne. Tuolla, tuolla. Ei, kun justis... Ei, kun se on niinku tuolla vai? Niin, kaupungissa. Joo. Niin sanotusti kaupungin poliisilaitos. Meinasin mä läyttää pahoja asioita, mut jätänpähän mä läyttämättä. Nonni. Suottaa olla, että nilkkaraavat kolahtaa samaten. Joo, se voi olla. Nää on aika sellaisia tahikkoja nää poliisit ja vankka sitten. Aina tarkkoja juo. Mihin, mihin sä niinku mekaanikolla niinku lähdet tokia mettästä tästä? Mitä kaikkea lähdet? Hirvii, peurii, kauriita. Mitä sä niinku lähdetkään mettästä? Lähdetkö sä mettästä niitä puumia? Ei saatana. Ei enää niitä, kiitos. Ne kyllä raatelee meikäläisen kyllä ihan täysin. Ne vie miehuudenkin. Ah, oh, johon sinne vie sitten kaikki, jos jotain vie. Tietysti en mä nyt tiedä, mistä puumista puhutaan, mutta tuota... Niin, kun niitäkin on monenlaisia. Meinasin tohon tokasta jotain, mutta ajattelin tietää tokasematta tai tulee äkkiä kyllä sanomista. Ei niin. Ei se teikäläinen oo mitään, mitä sitten sinut voi vielä hakea. Minä vai ei? Kannattaa hakea sitä kuulemassa hyvin rahaa. Joo, eiköhän sitä voisi joskus. Itsekin mietin, että voisi se metsästysluva hommata, mutta sitten taas kun ei ole autoa vielä, niin ei niitä oikein saa mihinkään. No, onneksi itsellä on toi Nissan Titani tossa. Niin, juu, katoin, että itsellä on tuolla oikein vähän kalliimman luokaa tossa. Se oli 50,000 ja muut jutut siihen oli saman vaiheen about. Tässä onkin paiskittu siitä saakka, kun kaupunki aukesi, niin hulluna töitä.
Niin, niin. No, se on ihan hyvä sitten. Eikä tää mun palkka nyt mikään kauhean iso. Joo, eihän se munkaan mikään ihan häppänillä. No, se on mun vaimaa enemmän palkkaa kuin siihen. Kyllä, varmaan se on. Pahin sattaa, kato on palkka. Joo, kyllä sä saat enemmän vähän. Hyvä, hyvä. Voi vaan nauheskaa sua, että mitäs pikkupalkkalainen. Ai niin. Mutta olisi hyvä, että kuitenkin ottaa sä, että saa ruoan pöytä. Aikaisemmin joutui kato roskiksista, että kato kaiken ruoan. Ennen kato, kun töitä löysi. Joo, se ei oo kauhean kivaa. Joo, siellä kato, saattaa tulla ihan mitään vaan vastaan. Niin. Joo. Tolle autolle sitten ei pysty nyt tekemään mitään. Joo, ei aika tänään, mutta huomenna voidaan pystyä. Joo, katsotaan huomenna. Huomenna tulee se meidän toinen systeemi tohon maalauksiin ja noihin. Vähän tykkää vaan tässä. Kämpitellä. Ei suuri. Okei, moro. Moro, moro. Ja tänään on varmaan työtä pukana aika paljon. Ihan hyvin. Sanotaan näin, että nyt on ollut ihan tyytyväinen tähän työmään ja... No niin. Ja nyt on vielä useampia meikäläisiäkin paikalla, niin tota, kato, helpottaa mua huomattavasti. Niin, joo, se on ihan. Sanotaan, että täytyy kyllä sanoa, että tuota, kyllähän tähän pömpeliin puhuis, mutta tuota, ei, tää ei vaan nyt suostu toimimaan, tää puhehomma tässä niinku yhteen. Ei toimi toi nappula tässä puhelimessa. No voi helvettiin. Joo, siis ootko sä kokeillut sillä, että sä niillä, kun siinä on ne pahin nuolinäppäintä, niin ootko tää on niillä siellä sitä kanavaa? Joo, se on kutonen. Joo, ootko sä sitten koita päät tuota E-tä, mikä siinä on? No niin, nyt on ainakin joku. No niin. Aa, se ei mennytkään äsken pielle, niin. Joo, sit kun... Totta, just noin. Niin saa sen piilun. Joo. No niin, nyt kuuluu sukki. Totti. On joku muukin, jonka kanssa höpistää äänias kuin yksi. No niin, se on vähän hölmö. Mulla on yksi äänsä sinne radio. Älä muuta sano. Joo, se ei äsken mennyt kato pielle olleskaan niin ilman, kun se ei halunnut toimia. Joo, se on tommonen vähän. Välillä se tykkää temppuilla. Mekin joudutaan käyttää kato. Joudutaan tekee radiolle juttuja, niin kato saadaan mekin käyttöön kato tonne. Täytyy kato tehdä, laittaa se tulla taskusilla hienosti käyttöön. Itse mietin tossa, että hainko poliisiin, mutta sit tuumasin, että jäädään vähän väliin. Helpommalla pääsee, tai hengestä pääsee tässäkin ihan yhtä lailla. Ja niin vähän pääsee. Myöhemmin kyllä, mutta... Ei se tarvi, kun konepelti kun tippuu alas, niin tuota sopivassa kohtaa, kun se kiinnikin tuota sattuu tuohon pääkoppaan, niin se on aivoissa se henki lähtee. No niin. Et voi sanoa itteensä tappiaivoksi, ei ku. No niin. No kyllä noin kaupan roiskella pääs kyllä yllättävän hyvin. Ainoat vaan, kun ne ei vie nälkkinä. Tarvii välillä katso syödettä.
ja sieltä kuukauden. No joo, mulla tahtoo olla sitä ongelmaa. Hei, saatiinko myö kansalaisia autettua tuolla hinausautolla? Juu. Siellä on semmonen telenäppäin tuo autossa. Sillä saadaan aina niitten GPS-iä, että jäisi. No. Mä voin näyttää. Joo, kai meikäläinen lähtee aseman kautta. Juu. Tervetuloa uudestaan. Joo, hypätään vaan tohon kyytiin, niin... Tosiaan mä tuun tähän appaien paikalle. Oho, mihinköhän tää on osunut? Juu, eli tosiaan nyt kun sä painat sieltä koelaudasta sitä Dele-näppäintä, niin sulla pitäisi tuossa semmoinen GPS-sijainti. Joo, kyllä. Ja ei muuta kuin sit vaan sinne sijaintiin kohti. Ja nuo keltaiset vilkut. Niin no. Me voidaan käyttää niitä aina kun me otetaan autoa kyytiin. Eli no, siinä on tämmönen vähän niinku vain vaajan tilanteensa. Eli jos koet, että siitä aiheutuu vaajaa muille. Eli esimerkiksi just auton lavalle nostotilanne. Ja auton lavalta poisnostotilanne. Sitten jos joudutaan oikoon vähän vaikka vastaan tuleviin kaistalla, niin mun mielestä siinä se on ihan ok. Ne löytyy muu näppäimen tapaa. Joo. No, joo. Niin nyt jäi kyllä ovet auki, mutta no... Ei hait. No itseasiassa taisi jäädä vaan se pikkuovi auki. No ei se niin justiinsa. Ketä et olla ainakin töissä. Jep. Jos tähän autoon tulee semmonen työvalo tonne taa. Aha. Sillä oli kiihe. Joo. Aha. Laita vaan keltaisen päälle, niin... Ja jäädään jelppiin. Aika mielenkiintoinen tilanne. Joo. Onks kaikki ok? Haloja. Halo. Onks kaikki ok? On kai. Mistä kai helvetistä se auto tuli siihen? Mä en kyllä näyttäis mitään autoa, mutta no. Ei siihen kato. Mun silmissä siihen oli katsottu joku auto ettei siinä. No mutta tää auto taitaa olla hinauskunnos. Taas kerran. Niin. Älä me siellä tulee pomot. Ei vittu. Joo. Kyllä väärä kuva pomot. Oi vittu. No mä koitan saada sitä siirrettyä vähän tohon tien sivuun. Saadaan se tohon meidän auton kyytiin. Mä en tulee tykkää näistä kannasta tulee yhden. Itseasiassa mäpä sammutan noin sun viljakut vielä, niin...
No hojaa sää sen. Ei kun jos sä saat hoitaa, niin hoituukin. Nyt kun sä ajattelet sitä kautta tonna hommelia siinä. Tuliko sulle tohon Waymoton lavalle semmonen keltainen mehi? Tuli. Joo, sit sun pitää käyttää sellaista homelihasta. Pääs kyyti, niin mennään hakee toi. Ja sit sun pitää kattoo nyt poliisiautoa. Ja jos sulla näkyy siin semmonen keltanen mehi. Ja tullaan hakee se auto myöhemmin. Juu. Niin sit sun pitää siinä käyttää sitä homelihasta uudestaan. Ja nyt jos siinä on punainen meikki myös, niin sit sun pitää käyttää sitä, tai ajatella sitä kautta taupunut, niin se hyppää tuohon auton lavalle. Noin. Todellakin hyppää, minusta se tuli aika korkealta. Joo, se on vähän tommonen. Sit ei muuta kuule kuin auton kyytiin vaan ja enää pajalla. Käydään vetää tuo toi laittomat, niin voidaan laittaa vielä vilkut päälle. Kansalaiset osaa vähän vajoon meitä silloin. No, jos siellä kolari sattuu, niin se on voi. Jep. Ei nyt ei kerkeä auttaa kaikkia. Juu, ei aina. Joo, mä tiedän, toi on ehkä vähän monimutkainen tuo, miten ton auton saa tohon lavalle, mutta toi on ehkä kaiken vajemmin tapa. Että se tulee tohon niinkö hyvin. Sit on sieltä meidän niinkö työhommelista. Löytyy se toinen ominaisuus, jolla saa kans. Eli se silläkin toimii, joo. Joo, mut toi on niinku se pääsääntöinen, mitä me käyttää. Joo. Tosin joskus nämä autot tykkää temppuilla meidän kaa. Joo. Sanotaan näin, että mä otin Kenian yhden asiakkaan auton kyytiin. Ja se asiakkaan auto päätti tehdä sillä, että tää meidän lava-auto ei oikein tykännyt siitä. Ja tää heitti katolleen molemmat. Mä olin siinä kohtaa vaan vähän sillä niinku, että näköhän tässä just tapahtuu. Pahoittelut Lassi 202, mä en oo huomannut sun kommenttia, mulla on DC tossa päällä. A-Life Simulation on tän seivun nimi. Ja kun laitat huutomeikki chattiin, niin sä pystyt saamaan sen inviten tänne seivulle. Tänne seivun DC-hän pääset ensin ilmaan. Voit sieltä hakee Allablista. Vähän viestikin tulla tupsahteen. Kannattaa vaan tähän jättää. Joo, niin mä meinasin.
Joo, hei mä voin lähteä tonne satamalle piipahtaa. Joo. Siellähän tuli toinen keikka meille. Joo. Tää on ihan uusi, joo. Et sen takia täällä on tosi vähän pelaajia vielä. Vähän samantyyppinen joo. Tai itse asiassa yllättävän paljon pelipohjokan tyyppinen kaupunki, eli hyvin semmoinen slow AEP ja tämmönen, että hyvin niinku koikee tasonen. Mut hei, se on ihan kiva mun mielestä kyllä. Ja se on hienoa, jos säkin tykkäät semmoisesta. Tosiaan palkkasin tos just ton toisen henkilön tähän mekaanikkoon. Mä oon siis mekaanikon toimitusjohtaja. Niin tota... Pitää vähän kattoo, että miten täällä nyt nää hommat menee. Mistä syystä bännit PP:lle? Okei. No. Musta tuntuu, että siellä välillä saa helpommin bännejä ja... No näin, että mä en ite viimeksi päässyt sisään takaisin. Et sillä periaatteella, et mä olin ollut liian kauan pois Seinäjoelta. Ja toi. Toi. Ja mä olin ite niinkön palaava pelaaja. Niin. No, en mä tiiä. Nyt on tääkin, niin en mä täältä oo nää vaihtamassa mitkäitä hetkeä. Niin joo, no, niin mikä ettei tietysti. Käännyt ihan päin helvettiä vääjästä esteyksestä.
tosiaan niin tota, meni vähän sillä lailla niinku siellä sitten sekin homma, että no, kun ehkä ei ole päässyt, niin eipä niin haitannutka. Onko se jo missä päin täällä satamassa? Jees, onkos missä päin satamaa? No moro, hei tota piti just pistää sulle viestiä, että tulehan tänne tota vaikka tänne meidän rekkavarikolle, tiedätkö missä se on? Niin saa tuon US logistikilta. Juu. Joo, no mä taidan tietää sitä missä päin se on. Joo, joku kohtelias sielu tossa hinas mun rekkaan tänne takaisin, mutta tarvitsisi se korjata edelleen. Joo, niin menee ihan pieni hetki, että pääsen sinne. Joo, ei mitään, tänne vaan. Mä oon just itse asiassa satama-alueella muutenkin. Joo, selvä. Hyvä homma. Jees. Noni, moro. Yes, mo. Vitut mä lähden kieliin tää. Mä vähän uikasin tästä väinpäin. Okei, tätä just mä tahin jo kotiin. No niin, moro. Joo, oho. Se rupes saatana keittämään ja... Sellaista se on. Minä hajalle, kun joku perkele peruutti päin, niin... Avataas tuo konepelti ensimmäisenä. Joo. Ei kun Ainio näissä autossa oli tää konepelti. Mä unohdin ihan. Nää oli vähän tämmösiä kummallisia tän konepellin kaa. Joo, nää on vähän kinkkisempi. Eiks oo ihan kivan näköinen toi meidän työauto? On ainakin tommonen niinku, minkä näkee. Oho, niin. Jos diisseli kuulee jaksuttaa aika hienosti. Kyllä, kyllä. Tää kuuluu kato jo kaupon päälle hommiin. Mukava saada. No kato saatana kipää kun papin mukaan. Äläpä. Joo, ja sitten mä tajivin vielä sun nimen, niin mä pistän tonne teidän laskulle. Joo, tai mä voisin maksaa itekin no, ihan suoraan. Se menee teidän laskulle, kun teillä on laskusoppa. Okei, okay, joo. Hans Hykkel. Joo. Ja tää oli pelkkä kuajaus, niin mä muistan sen. Tosin tää menee kuajaus tien päällä, mut sepä nyt ei oo iso homma. Joo. Jees, mut hei, ei. Ei tässä kummampia, jos tulee uudestaan auton kanssa ongelmia, niin tuut myös käymään tai vaviasti. Joo, mä teen näin. Missä sä teet toimipiste mukana? Me ollaan siellä Keskimaassa. Sänpissä. Siellä.
joo. Mutta 6-8 vajalla. Noni, poikkeus tulee robleemi. Kyljestäkin ehkä. En tiedä, no siitä vähän näkee huonosti tällä talvisäällä. No joo, kyllä siinä 6-8 lukkaa. Kyllä, kyllä. Näkyy siinä meidän toimiston numerokin huonosti. Joo, meillä on kato semmonenkin. Joo, niin on. Tää on ihan kiva tämmönen vilkkumme, vilkkuvalo tuo keskellä Moottorheadin tietäkin. Joo, kyllä tän näkee. Joo, ja jos me laitetaan noin työvalot päälle, niin sit ainakin. Joo, kyllä. Mä en oikeastaan itse käytä ollenkaan niitä työvaloja. Kun ne on vähän niinkö liian kehenkaat. Pääs näyttää oikein. Joo, voin näyttääkin. Niin. Onhan niissä joo, kyllä löytyy kirkkautta. Joo, löytyy tehoja. Kyllä. Muutama lumen. Kyllä. Ei taida pari tonnia riittää. Ei. No puhutaan ehkä kymmenistä. Kyllä. No niin hyvä, ei mitään, mä lähden jatkaan reisuun. Se oli Hans Hynttönen, eikö ollut joo? Hans Hynkkel, juu. Ei joo. Niin, nyt muistan, kato, että mä unohdan sitä nimeä hetket päästä. Joo. Mä näpyttelen sen tuonne meidän juttuihin samaan tien, että me unohdan. No niin, paahan tältä. Jees. Hyvä. Eu. Kiitos. Jes, moro. Moi. Äläpä. Joo, ja tosiaan mä en tiedä millä sä oot huomannut, mutta tota, meillähän noit soppahin asiakkaat ja muuta, niin niille laitetaan aina lasku jälkikäteen ja sitten mä laskutan myöhemmin. Joo, sitä mä just, että tuota, toi poliisi, niin tuota, merkkaat sä sen, että vai laitaks mä? Ai niin joo, kun mä oon laittamatta sen. No, sä voit laittaa. Niistä se on sen nimi. Joo, se on ilmeisesti tuo tuota... Sata plus 10. Joo. Semmonen. Katsotaan, mulla ei tuu suunnitelmista jossain vaiheessa, kun saadaan enemmän kaikkia hienoja autoja liikenteeseen, niin voidaan pitää tuon laittomia katukisoja ja tämmöistä. Onneksi noin poliisit ei tiedä niistä mitään. Anteeksi, just kirjoitin tossa, niin en kuulu. Okei, no,
siis katsotaan, jos saadaan nyt laittomia katukisoja näitkin pidettyä, niin ehkä niitäkin saattaa jänjestyä joskus. Jaa. Kaikkea tämmöstä mä oon kyllä suunnitellut. Onneksi ei oo tokovoippii. Mummolle. Onpa hauskaa. Mä voin sanoa tommosista uhkauksista kuule sulle, joka sen sinne laitoit. Et tota ei kannata laittaa, koska mä voin ottaa tosta screenshotiin ja... Toi. Näin poispäin. Mulla on muuten logit kaikista. Poliis vai siva? Aa! Mikä homma peruutel keskellä motoria? Peruutapa ton... Tai menepä... Menepä motorisivuun parkkiin ja jutellaan hetki. Joo. Mua pysäytetään, poliisi pysäyttää. Katoit, siinä on hajonnut auto tien pois, kun sä laitoin noin keltaiset vilkut sen takia päälle. Jumppa pois siitä autojen välistä. Olin niinkön... Olin suojaan sanottuna peuttamus siihen keulalle, että ottaa kyytiin ja... Mennäsi ottais kuule kyytiin ja vielä pajalle. Hyvä, että hajonnut auto, ihan täysin ehjä auto. Tai hylätty auto. Mutta jos hylättyikin autoi tulee, niin ne saattaa käydä, niin ne lähtee meidän pajalle ja... Sieltä tota eteenpäin teikällä esille. Mutta kun ajokorttia. Joo, löytyypi. Toivotaan. Töitähän mä vaan kato koitin tehdä. Tuosta kuule. Aha! Joo, jos viitti tojentaakin se ihan. No niin. Joo, tuosta. Ihan pieni hetki. Juu. Ei toivon mukaan. Just sen takia, että tommoset tyypit ei tuu ja niinkään pysty tekemään tälle seivulle mitään.
Eli tänään annetaan sakkona ajovallelle pysähtyminen. Okei, tämmöstä sakkoa mä en ole ikinä kuullut. Joo, sä tukit tossa liikennet, kun sä poistut jopa ajoneuvostas. No, joo, sen mä tiedostan, että mä tukein liikennettä. Ja pahoittelut siitä. Mutta toki oma miehe, niin mä se otan sit vastuun, mitä mä tein. Tosta sakkolappu ja ajokortti. Sakko on tosiaan $75. No, se nyt ei oo niin hieman näillä palakoilla. Ja se löytyy tosiaan pysyvästi sun henkilötiedoista. Juu. Päiväjatkot. Päiväjatkot. Ja 625 vapaa. Siis joo, tää on kato, kun se on ihan toi Pehu CSX-puhelin. Eli sitä ei oo mitenkään muuten kustomoitu. Käyks mulla oikeesti niin, että mut loppuu löpö? Fuck. No, mä siinä itse tukein liikennettä. Ja mä en tiennyt, että täällä on tommonen sakko olemassa. Ajoväylän tukkiminen tai tämmönen, että se oli noin hienolla nimikkeellä. Mä tiedän kyllä, että se poliisi oli. Mä en voi siis äijäpäissä tietää hänen nimeä enkä mitään. Mä etsis tunnetta. Se oli itseasiassa ylläpitäjä kans. Ja tota, sanotaanko näin, että tais olla vielä musta Aimin modeja atto. Niin, että niinku näin tänään. En sano, oliko se se. Saatto olla. Saatto olla yks toinenkin modeja, mutta sitä ei koskaan tiedä montako modia täällä on paikalla. Aivan, kato.
Helvetti. Noni. Ei oo. Täällä on ihan autokauppa. Jaa. Pääsin vähän vinoilemaan sille poliisille. Se ei ehkä hoksannut sitten. Onneksi. Toho niin. Joo, kävi ostaa auton tosta. No mikä siinä? Pääsee edes vähän liikkumaan. Kävelle se on vähän hankalaa ja pelottaa tuo taksi. Ajelut tuolla. Joo, ne taksikuskit on vähän sieltä mielenkiintoisia. Se olikin aika pitkä matka, kun miettii täältä satamaan, niin siinä saikin jo vähän aikaa paahtaa tuo. Kyllä. Ei, mut mä taidan tehdä sellaisen homman, että mielä ei kuulisi tuonne nukkumaan. Joo. Ja hei, sit sellainen, että jos haluat joskus jotain niinkön sataa eikallisuutta heijastaa, niin mun puolesta voit ihan kaikkea eikallisuutta tehdä, mitä lystää ja laittomuuksia, mut kunhan poliisille kiijää ja joudun linnaan mennä. Sit mä joudun toi valitettavasti ihinti sanoo sun työsoppain. No hyvä, mä lähdenkin tonne pankkiin, heippa. Nonni. Ei nyt sentään. Ei vais. Kyllä mä sen tiesin, että se pankkia lähtee keikkaan. Ei sitä itestä. Et sä voi vahtia ovea, että tuota... Ei nää tilannetta, mikä kehkeytyy sitten pihalle, niin tullaan ulos, niin se on kuula ottossa, että helinä keiju käy kylässä. Jeep. Se on hyvin mahdollista. Aha. Oliko joo. Tässä tallia lähellä? Mun mielestä lähin talli oli tuo päin. Kun ajoi tosta jautekuska siitä tonne päin vähän matkaa, niin... mun mielestä sieltä löytyy yksi talli. Ei mitään. Kattellaan taas. Juu. Tehdäänpä näin. Jees. Öitä. Kyllä, näin tää paja toimii. Mä olen ento pomo. Niinkö huomaatte.
Mua ei kiinnosta mitä työntekijät tekee, ne saa tehdä tuo myydä huumeita, tilaa aseita vaikka jos huvittaa, kasvattaa kannabista. Ei kiinnosta, kunhan vaan jää kiinni. Niin sit mä otan sen, jos ne jää kiinni, niin sit mä otan sen pomoin vastuu. Tota. Ouch. Jees, mut hei, mä teen näin. Kiitos kaikille kahtojille. Me näemme kuulkaa seuraavassa streamissä. Se olisi kuulkaas moh.